Se Niemiselle, kunnes sitten Jouppi pallon nappasee. Jouppi tulee voimakkaasti, syöttö Saariniemelle. Saariniemi laukoo, syöttää Joupille ja Jouppi laukoo maalin! Keparin kavennus! Samu Jouppi tekee ja Petri Saariniemi syötti. Näin Kepari kaventaa 1-2. Hieno maali. Komea laukaus Samu Joupilta. Tämähän tietysti sitten helpottaa Keparin taistelua Laiholle. Laihon vuoro miettiä, tehdäänkö laukaisupaikka tästä jotenkin. Jouppi ahdistelee, Laiho tulee kuitenkin vapaasti ja tekee maalin. Hienosti Laiho sieltä kiersi Keparin puolustukseen ja pääsi laukaisupaikkaan ja potkaisee pallon ali Riku Ville Koskisen ja näin PTU siirtyy 3-1 johtoon. Syöttö lähtee, syöttö toiseen laitaan ja sieltä maali tulee 4-1. 4-1. Maalintekijä numero 8, Petri Nieminen. Petri Nieminen tekee ja Sami Mauno syöttää ja PTU siirtyy 1-4 johtoon. Nythän näitä on ruvennut näitä maaleja tulemaan, eikä nyt Kepari palloa saa. Sen saa Koskinen, Koskinen avaa Joupille, Jouppi tekee maalin. Samu Jouppi toinen maali tässä ottelussa, syöttää ja maali vaatii Riku Ville Koskinen. Näin Kepari kaventaa 2-4. Hienosti Jouppi oli hereillä tilanteessa ja kaventaa 2-4. Peli jatkuu. Monoja pääsee tuomaan Keparin hyökkäystä. Antaa pallon kuitenkin Hakalalle. Hakala, Jouppi, Kepari pyörittää, Jouppi kiertää, laukaisupaikkaan itsensä, laukoo maalin! Hattutemppu Samu Joupille, 3. maali, hieno laukaus ja Kepari kaventaa jo 3-4. Maalintekijä numero 21, Samu Jouppi, 3. maali jo tähän otteluun Samu Joupilta. Hirveässä vireessä on Samu Jouppi. Nyt sieltä tulee Maunu. Maunu kiertää aivan vapaaseen paikkaan. Pääseekö siihen laukomaan? Syöttää takamielle ja josta tulee maali. Elikkä Kuuririutta ampuu ja PTU siirtyy 5-3 johtoon. Hyvin löytyi takamies sieltä, joka pääsi laukomaan ja Marko Kuuririutta ampuu PTU 5-3 johtoon. Jälleen Laiho. PTU pyörittää kovasti Pösön toimesta. Pösö laukoo maalin. Pienestä kulmasta menee, Riku Ville Koskinen ei tuota laukausta oikein pysty seuraamaan ja näin pääsee PTU 6-3 johtoon, kun 34 minuuttia 18 sekuntia ottelua on pelattu. 5 minuuttia 42 sekuntia jäljellä. Pösö syöttää toiseen laitaan. Ja sieltä tulee sitten maali. Maali tekee Laiho. Laiho pääsee puskemaan siitä 7. maalin. 7-3 PTUn johto. 17.04 pelattu. Takaisin Hakalalle. 2 minuuttia 40 sekuntia ottelua jäljellä. Ja nyt on Hevonojan paikka. Hevonoja pääsee laukaisupaikkaan ja ampuu maalin. Juha Hevonoja kaventaa 4-7 ja kyllä tämä sitten jo sinetöi tuon Keparin 4. sijan tämän kauden kakkosdivisioonsa. Kepario tulee siis 4. PTU 2. Syöttäjää tuohon maaliin ei löydetty. Kepari tulee jälleen, Hevonoja, mutta menettää siihen Kuuririutalle, Kuuririutu laukoo yli. 2 minuuttia 17 sekuntia ottelua jäljellä. Riku Ville Koskinen avaa. Antaa siihen Saariniemelle, Saariniemi kuitenkin menettää. Pääseekö PTU vielä hyökkäykseen? Pääsee nyt ainakin hyökkäykseen, pääseekö maalintekoon? Kuuririuta ampuu tolppaan ja siitä on sitten helppo paikka Niemelä jatkaa. Ottelun lukemiin 8-4. Ja Kepari ottaa siitä aikalisän, maalintekijä siis numero 26 Jani Niemi. No niin, Kepari-kanava kiittää tästä kaudesta ja palaamme sitten